Niin, tuo taas pari kiintolevyä tässä nyt ensi alkuun. Vähän sellaista taustatietoa ensinnäkin, ainakin Windowsissa se on niin, että jos painaa delete-nappulaa tai shift-deleteä, niin se joko menee roskakoriin tai sitten suoraan, mutta se tieto itsessä on siellä levyllä vielä, se pystytään apuohjelmilla palauttamaan ihan tuosta vaan. Eli ensimmäinen vinkki, niin kauan kun se kiintolevy on siellä koneessa kiinni, niin jollakin ohjelmistolla ylikirjoitetaan se levy täyteen jotakin. Mitä ne nyt sitten kirjoittaa, 0, 1 tai jotain, ei sillä ole väliä. Mutta koko levy ensiksi kirjoitetaan yli jotain. Siinä voi sitten mennä vähän kauemmin tai ei, mutta se on se ensimmäinen vaihe. Ja siinä on sitten tietysti koulukunta, että riittääkö 1 kerta vai 100 kertaa. No, jokainen ajan mukaan, mutta edes sen 1 kerran. 2-3 kertaa niin on varmaan jo enemmän kuin hyvä, mutta vähintään se 1 kerta täytyisi saada ylikirjoitettua se levyn tietosia. Sen jälkeen se levy otetaan irti koneesta. Siis ihan fyysisesti ruuvataan se sieltä kotelosta irti ja kaapelit pois ja otetaan se käteen. Niin sitten meillä on tällainen. Tämä on nyt pöytäkoneen kiintolevy ja tuossa on kannettavasta toinen. Koko ero on huomattava. Nyt kun meillä on levy tässä kohtaa, se on ylikirjoitettu, niin me otetaan riippuen levystä. Tämä näyttää olla Torx-ruuveilla. Sopiva ruuvia vain. Ja ruvetaan ruuvaamaan näitä ruuveja täältä irti. Toki sen voi jokuhan tekee niin, että ylikirjoituksen jälkeen ovat ottaneet porakoneen ja vetävät tuolta muutaman reiän tuosta läpi ja se on sitä myötä selvä. No se on tietysti yksi vaihtoehto. Jos se nyt sitä porakonetta satu olemaan, niin täytyy tehdä vähän näin. Miten se sanois vanha koulukunnan tavoin, että no, alas nyt liiku sieltä. Mä nyt löysää noita ruuveja ensiksi sitten. Yritetään ne valvoa tästä auki. Tämä näyttää olevan joku vanha IBM Deskstar-niminen levy. Uimat 20,5 gigatavua. Eli voi ne, jotka nyt levystä jotain tietää, niin tietää, huomaa, että se on, tämä on todella vanha levy. Katsotaan, nämä ruudut onkin olevinas täällä. Tämä nyt on sitten näköjään 6 ruuvillakin. Taitaa olla vissiin aika yleinen. Kun tätä levyä katselee, niin täällä on tältä puolelta, millä nämä ruuvit ainakin tässä mallissa on, niin tässä on tämä tarra ja sitten täällä on tämä pyörivä osa, tai pyöree tämmöinen. Jos sitä porakonetta haluaa käyttää, niin tänne, missä tämä pyöreä kohta, niin siellä se levy on itse levy, jossa se tieto on. Meillä on ruuvit irti ja tämä ei lähde mihinkään. Onko siellä nyt tarramalla 1? Sitten haetaan järeempää työkalua. Tämä ainakin ruuvineissa. Noin. Nämä on vähän piukas joskus, ei nämä ole ihan niin. Mä tiedän, onko nämä liimattu vai mitä näillä on tehty. Täytyy saada vaan auki. Tässä huomaa, että nämä on tehty kyllä kestämään käyttö tai jonkinlaista väkivaltaa. Se olisi yksi ruuvi vielä tuo tarraa kiinni, no ei se mitään. Ja se on tuolla. Missä kohtaa se kääntyy? Se jostain toista kohta. Voi päästä tänne levyyn käsiksi tuolta. No
Noniin. Ilmako se ei lähde, kun se on ruuvi. Noniin. Tää on siis 7 ruuvilla kiinäköjä tämä. Ei se mitään. Meillä on työkalut. Noin, nyt saatiin kansi pois. Tää on ihan vaan tämmönen tuulin kokoinen levy, siinä ei ole mitään sen ihmeempää. Nyt sitten, tää on tää levy, jossa tietoa. Tää pyörii täällä. Tää tässä on nyt se lukukirjoituspää, tää on vähän näköjään jumistaa. Ilman kun tää levy ei ole toiminut. Mutta joo, ja tässä tuo nyt se, joka tässä täytyisi saada hajotettua. Tuolla otetaan toi vielä irti, jos minä tuon sen verran iso. Periaate on se, että tämä levy pitäisi saada sen verran joko rikki tai sitten enempi vähempi tuota väännetty, että sitä ei pysty lukemaan. Jos toi on sellainen, jos toi keraaminen juttu, niin se voi olla, että sieltä, tai siis ei voi, vaan sieltä tulee sitä silppua, kun sitä lyö rikki tosta. Katsotaan, mitä tapahtuu. Toi on sitten oikealla. Noin. Kuten näkyy, siellä on nyt niin pieltä silppua kuin nolla ja voi. Tammallinen levy hajoaa todella kätevästi, kun sinne vaan pääsee itse levyyn käsiksi. Tuon jos joku kokoo ja ottaa tiedot talteen, niin sanoo, että aikamestari on kyllä. Nyt voi olla varma, että tuolta ei löydy sitten enää niitä sukulaisten sen enempää rippikuvia kuin mitään muitakaan. Juttu. Ja nyt täällä lattialla on sitä pientä salaa, se sitten tosiaan lentää joka paikkaan, vaikka nytkin oli olevina jonkinlainen suoja. Et sitten ennen kuin tästä kävellään tai tehdään mitään, niin ilmointiin. Katsotaan tää toinen ruuvi. Ja täällä on sitten erilainen ruuvi. Mä oon ihan tähti päällä. Nää kannettavien levyt on pienempiä tässäkin. Oli täällä reunalla sellainen kehikko, jolla se siellä koneessa oli kiinni. Kun otatte levy pois, niin irrottakaa se kehikko, niin saatte uuden levy tilalla sitten. Muuta voi tulla, miten se nyt sanoisi. Jos se on mahdottomaksi, niin aika lailla hankalaksi kuitenkin se levy kiinnittäminen ilman kehikkoa. Tämä on todennäköisesti samanlainen systeemi. No, toistaiseksi kaikki levyt, mitä mä olen purkanut omissa koneissa, niin ne on ollut just tommosia, että menee kevyellä iskulla tommoseksi säpäileeksi, niin ei tarvi. Sitten jos se on jotain metalliseosta tämmöistä, mitähän se on, jotain alumiinia vai mitä, ei kai se ole alumiinia, mutta jotain kuitenkin. Seinät tollain säleiksi sitten se, siinä kun lyö oikein vasaralla olan takaa, niin lommon saa aikaiseksi. Nyt on vaan täälläkin, niin sitten tuolla tarhaalla vielä joku. Ruuvi otetaan tarra pois ja katsotaan mitä löytyy. On muuta piukas tämä kitarra. Ei ollut tää mitään, jaha. Toisella puolella piirikortti, joten tää ilmeisesti vaan kampeutuu tästä sitten auki. Hyvä, no niin, tää näyttää olevan samanlainen tommonen, että se menee kevyestä iskusta rikki. No, ei se mitään. Siinä on nyt tuo levy näkyy, jälleen tää kiekko on tässä. Tää ei muuten pyöri kauhean hyvin, taas vääntyy jo äskeisen verran. Vähän tosta suojaa tohon päälle, ettei ne ihatu silmille.
Noin. Ei mennäkään. Nyt on säpälen taas. Nyt kun tää lyö, niin täytyy tässäkin nyt näkee, että siellä näköjään toinen kiekko tuolla alla. Se jäi ehjäksi, yllättävää kyllä. Täällä on hirveä pientä säpälettä nyt sitten. Noin niin kuin näkyy, niin siellä on toinen levy vielä alla ja se on täysin ehjä. Kun näitä tuhotaan, niin täytyy olla sitten varmaa, että se menee molemmat. Noin. Siinä on. Ei, tätä ei kyllä lue enää. Enää kyllä sitten valtiollinen toimijakaan. Kyllä mä olen aika varma asiasta. Näin, nyt saatiin kaksi kiintolevyä tuhottua, että tää on oikeastaan ainoa varma keino saada tieto, tai siis levy semmoiselle kuntoon, että sieltä ei kukaan lue sitä tietoa. Joo, ei mitään, nyt mä rupeen siivoamaan. Kuten sanottu, niin on teräviä, noita ei kannata jättää tonne noita sirpaleita, se on ikävä nyppii tommoista mikroskooppisen kokosta, lähes mikroskooppisen kokosta sirua kantapäästä. Joo, tässä tämmönen nopea pikku video. Palaillaan, nähdään ja semmoista.